Moi ja hyvää kolmatta sunnuntaita loppiaisesta. Mä oon Asko Nurmihaka ja tää on Pyhä Tuli. Tässä videossa mä lähinnä esittelen tätä kirjaa. Tää on vähän niin kuin äänikirjan pätkä tää video suurimmaksi osaksi. Tässä on Antti Eskolan kirja Yksinkertainen usko. Se on Otava julkaissut vuonna 2006. Antti Eskola oli suomalainen kristillinen sosialisti, voi sanoa. En ole varma, luonnehtiko hän itseään koskaan juuri tasan tarkkaan kristilliseksi sosialistiksi koskaan, mutta voisin veikata, että luonnehti. Ainakin niin kuin hänen kirjojensa ja ajattelunsa sisältö on sellaista, että sopii yhteen. Se oli 34 syntynyt sosiaalipsykologi Tampereella ja Tampereen yliopistossa varsinkin vaikutti. Mä sain tämän kirjan kauan sitten lahjaksi ja tää on mulla aika tärkeä kirja. Joo, mä luen ensin tästä takakannesta vähän. Minkälaista on yksinkertainen usko ja miten se poikkeaa esimerkiksi kirkkomme edustamasta tai uskovaisiksi tavallisesti kutsumiemme ihmisten uskonnollisuudesta? Kriittisenä tieteentekijänä tunnettu Antti Eskola haastaa lukijan pohtimaan elämän tärkeitä kysymyksiä. Antti Eskolan mukaan yksinkertainen usko ei kaipaa kirkon oppirakennelmia tai messuja, vaan se on uskonnollisuuden korruptomampi muunnelma ja se kykenee elämään myös tieteellisen maailmankuvan rinnalla. Esimerkkinä yksinkertaista uskosta Eskola kuvaa omaa vakaumustaan ja tuo esiin omaan uskonsa liittyviä epäilyjä. Joo, eli tämä ei ole niin kuin kauttaaltaan mitenkään poliittinen kirja, vaikka jotkut radikaalit sanoivat, että kaikki on poliittista. Tosiaan hän oli 34 syntynyt sosiaalipsykologi, joka jo niin kuin aiemmin tunnettiin vasemmistolaisena tieteentekijänä, mutta sitten yllätti joitain joskus 90-2000-luvun taitteessa kirjoittamalla ja puhumalla julkisesti niin kuin uskon asioista ja omasta kristillisestä uskostaan. Tässä on tosiaan hänen omasta vakaumuksestaan paljon asiaa, eikä ole kauttaaltaan poliittinen kirja. Mutta täällä mahtaako kuolema sittenkään olla kaiken loppu? Osiossa on tämmöinen kohta kuin vapaaehtoistyöstä vapautuksen teologiaan. Ja niille, jotka ei tiedä, niin vapautuksen teologiahan on kiinteässä yhteydessä kristilliseen sosialismiin ja vasemmistolaisuuteen. Mä luen täältä pari sivua. Sivulta 80-82. Yhteiskunnallisen toiminnan tavoitteita, jotka olisivat Jumalan tahdon mukaisia, voidaan lähteä kehittelemään Uuden testamentin kohdasta, jossa Matteus selostaa Jeesuksen kuvausta viimeisestä tuomiosta. Kertomus on mahdollista lukea kirjaimellisena ennustuksena siitä, että jotkut meistä, eli vuohet, joutuvat lähtemään tuomion jälkeen iankaikkiseen rangaistukseen, kun taas lampaat, eli vanhurskaat, iankaikkiseen elämään. Jo lampaista ja vuohista voi kuitenkin päätellä, että Jeesus tässäkin tapansa mukaan käyttää vertauskuvia ja muita retorisia keinoja varsinaisen sanomansa terävöittämiseen. Sanoma ei sisälly niinkään kehyskertomukseen, vaan Jeesuksen konkretisointiin siitä, mitä lähimmäisen rakastaminen käytännössä tarkoittaa. Minun oli nälkä, ja te annoitte minulle ruokaa. Minun oli jano, ja te annoitte minulle juotavaa. Minä olin koditon, ja te otitte minut luoksenne. Minä olin alasti, ja te vaatetitte minut. Minä olin sairas, ja te kävitte minua katsomassa.
minä olin vankilassa ja te tulitte minun luokseni. Pelastus ei suinkaan ole palkinto näistä teoista, vaan tietty Jumalasuhde, eli vanhurskaus, on aikaansaanut nuo rakkauden teot. Eiväthän vanhurskaat edes tienneet tehneensä Jeesukselle palveluksia, vaan kysyivät hämmästyneinä, Herra, milloin me näimme sinut nälissäsi ja annoimme sinulle ruokaa, tai janoissasi ja annoimme sinulle juotavaa? Kertomus viimeistä tuomiosta haluaa näyttää, että Jumalasuhde, joka johti apua tarvitsevan auttamiseen ja lähimmäisen palvelemiseen, ei katkea kuolemassakaan, vaan kypsyy kutsuksi. Tulkaa tänne, te isäni siunaamat. Teot, joita vanhurskaus saa aikaan, eivät ole ainoastaan Jumalalle otollisia, vaan ilmeisen hyviä myös maallisen etiikan näkökulmasta. Jos uskonto ei tuota rakkauden tekoja, niitä on syytä tehdä tietoisesti. Tavoitteena olkoon maailma, jossa ei ole nälkäisiä, janoisia ja kodittomia, ei työtä tekeviä köyhiä, jotka eivät kykene vaatettamaan lastensa puutteenalaisuutta, ei omaan onnettomuuteensa unohdettuja sairaita, eikä niitä, jotka ovat vankilassa, koska halusivat parempaa maailmaa. Tässä on selkeä tavoite kaikelle auttamis- ja vapaaehtoistyölle, niin kirkon piirissä kuin sen ulkopuolellakin. Vapaaehtoistyö ei ole ainoastaan auttamista, vaan myös oppimista. Auttaja oppii näkemään, että maailma ei ole aina ja kaikkialla oikeudenmukainen, eivätkä ihmisten onnettomuudet riipu vain heistä itsestään, kuten hyväosaisilla on tapana väittää. Vapaaehtoistyö opettaa myös ymmärtämään, että itseään jossain suhteessa vähäosaisemman auttaminen ei ole ujostelun aihe, vaan osoittaa rohkeutta ja on kunnioitettavaa.